Moi, mä oon Riikka ja tällä videolla tutustutaan Raamattuun. Me tutustutaan vähän Raamatun rakenteeseen, opitaan löytää Raamatun kohtia ja myöskin opetellaan lukemaan Raamattua niin sanotulla 3S-menetelmällä. Lisäksi saat vähän bonustietoa lenkkareistani. Tässä sä saat 3 tehtävää. Ja nämä tehtävät niin raportoi sun ripari opettajalle. Ja ei muuta kuin lähdetään liikenteeseen. Mulla on tässä mukana vähän erilaisia raamattuja, mitä tuolta ihan pastorin kirjahyllystä löytyi. Täällä on ensinnäkin tällaisia lastenraamattuja. Tämän lastenraamatun mä sain lahjaksi joskus tokaluokkalaisena. Oho, sieltä putosi kirjanmerkkikin, se on vielä vähän kesken. Ja sitten tää on mun yksi suosikki. Tämmönen vähän uudempi Suomen lasten raamattu. Tässä on tosi kivat kuvitukset ja tää on myös tosi kivasti kirjoitettu ja käännetty sillä lasten kielelle. Sitten löytyy vaikka motoristiraamattua. Tästä taisi olla vaan Uusi testamentti. Sitten mulla löytyy raamatu alkukielellä Vanha testamentti ihan niin kuin hebreaksi. Sain tän israelilaiselta kaverilta. Niin mistä suunnasta tätä lähdettiinkään lukemaan? Niin täältä takakannesta päin. Sitten on kreikankielinen Uusi testamentti, Novumi. Ja Uusi testamentti on kirjoitettu alkujaan kreikan kielellä. Ja tää on mun oma raamattuni, josta löytyy tämmöset peukalopaikat vähän helpompi etsiä ja löytää noita raamatun kohtia. Ja sitten mulla on mukana tämmönen näköispainos vanhasta ensimmäisestä suomenkielisestä raamatusta. Fontti on vähän hankalaa. Lähdetään tutustumaan tähän raamatun rakenteeseen. Elikkä raamattu jakautuu Uuteen ja Vanhaan testamenttiin. Ja tästä rippiraamatusta, niin sä löydät sen rajan sillain, että kun laitat sen kiinni, ja katot sitten, siinä näkyy tommonen niinku harmaa viiva, ikään kuin, jossa on sitten Uuden ja Vanhan testamentin raja. Ja sinne mä laitan tämän nauhan väliin, niin se löytyy sitten myöhemmin paremmin. Vanha testamentti alkaa kertomuksella maailman ja ihmiskunnan luomisesta. Ja kokonaisuudessaan Vanha testamentti kertoo siitä, miten Israelin kansasta tuli Jumalan oma erityinen kansa. Ja Uusi testamentti puolestaan kertoo Jeesuksen elämästä ja ensimmäisestä seurakunnista, kristiuskon alkuvaiheista. Ja siinä on myöskin kirjeitä seurakunnille ja yksittäisille kristityille. Sitten Raamatussa on kaikenlaisia liiteosioita täällä alussa ja lopussa aika monesti. Esimerkiksi kaikenlaisia karttoja Raamatun paikoista. Ja sitten on monenlaista sanastoa, voi löytyy esimerkiksi tommosia vähän niinku sanaselityksiä sitten tommosista vaikeammista sanoista, joita ei suomen kielessä niinku muualla hirveästi käytetä, ja paikoista ja nimistä vähän lisätietoa sitten täältä lopusta. Ja rippiraamatusta löytyy tästä rippiraamatusta täältä lopusta katekismus. Eli siinä on vähän lisätietoa esimerkiksi uskon tunnustuksesta ja Isä meidän -rukouksesta ja tällaista tärkeistä uskon asioista. Ja tässä sulle ensimmäinen tehtävä. Ota sun oma raamattus ja etsi sieltä semmonen alkulehti, jossa on tehtävänä kirjoittaa oma nimi ja muita tietoja sinne viivoille. Täytä se sivu ja lähetä kuva siitä täytetystä sivusta sun ripariopettajalle. Raamattu on todella siis kirjakokoelma, suorastaan kokonainen kirjasto. Kaikki noi lovet ovat eri raamatun kirjoja. Ja raamatussa on yhteensä 66 tai 77 kirjaa, vähän riippuen kuka laskee.
Esimerkiksi tässä mun raamatussa löytyy 11 lisäkirjaa, jotka on vanhan testamentin apokryfikirjat, jotka monet kristityt lukevat mukaan raamattuunsa. Se on kirjoitettu pitkän ajan kuluessa nämä eri osiot ja eri kirjat noin 1500 vuoden aikana, ja niitä ovat kirjoittaneet monet ihmiset. Ja usein ne monet kirjoitukset on aluksi kulkenut vain suullisena perimätietona ennen kuin niitä on kirjoitettu muistiin ollenkaan. Ja näissä kirjoissa on hyvin erilaisia tyylilajeja. Ehkä teidänkin kotota kirjahyllystä löytyy monenlaisia kirjoja. Voi olla runokirjoja, romaaneja, tietokirjoja, sanakirjoja, sukukirjoja, kirjoja, lastenkirjoja, nuottikirjoja. Ja Raamatussakin on tosi monenlaisia. Esimerkiksi voitaisiin ajatella näin. Löytyy runollisia kirjoja. Tämmöinen on esimerkiksi laulujen laulu, joka on tästä rakkausrunoutta. Ja psalmit, se olisi vähän sitten lähempänä nuottikirjaa. Siinä on siis laulujen sanoja ja ne on oikeastaan tosi niin kuin rukouksia. Sitten on viisauskirjallisuutta, esimerkiksi saarnaajan kirja on tästä aika filosofistakin tekstiä. Sitten on sananlaskujen kirja, jossa on siis sananlaskuja ja tällaisia aforismeja, elämäohjeita ja muuta. Sitten on historiallisia kirjoja, kuten aikakirjat ja kuningasten kirjat, Israelin kansan vaiheista tämmöisiä tapahtumia kuvataan siinä. Sitten on profeetallisia kirjoja, kuten Jesajan ja Jeremian kirja. Jesaja ja Jeremia olivat siis profeettoja, jotka sitten jo vähän katsoivat kohti tulevaa. Ja Uusi testamentti alkaa evankeliumeilla Matteus, Markus ja Luukas ja Johannes. Ja siis kerrotaan Jeesuksen elämästä. Sitten on kirjeitä Uudessa testamentissa ensimmäisille seurakunnille ja yksittäisille kristityille, kuten kirje roomalaisille, kirje Tiitukselle, esimerkiksi näitä. Ja sitten löytyy vielä tällaista apokalyptista kirjallisuutta, jota edustaa esimerkiksi Raamatun viimeinen kirja, Johanneksen ilmestyskirja, jossa kerrotaan lopun ajoista. No, miten sitten löydän Raamatun kohdan? Ja otetaan tämä rippi Raamattu esille, ja tämä on vähän sellaista kryptiikkaa, että sulle annetaan joku tämmöinen koodi. Nyt esimerkiksi vaikka Joh 3:16. Ja jos lähdetään tuosta alusta liikenteeseen, että Joh, eli se on lyhenne jostakin Raamatun kirjasta. Ja mä paljastan sulle nyt, että kummasta se löytyy, vanhasta vai uudesta testamentista. Se on niin kuin ensimmäisenä se kysymys. No, se löytyy uudesta testamentista ja mennään sinne. Tässä rippiraamatussa on kätevästi tämmöinen lyhenneluettelo, eli täältä sitten etitään se Joh. Siitä se löytyy evankeliumi Johanneksen mukaan. Ja sitten mennään tuohon sisällysluetteloon kattoon, että miltä sivulta se alkaa. Ja etitään se. Ja nyt sitten lähdetään siihen, eli tämä kolmonen. Ennen kaksoispistettä ilmoitetaan luku. Ja luku on aina tämmöinen iso numero. Siellä välillä siellä näkyy näin, ja ne luvut näkyy myös täällä niin kuin sivun yläreunassa. Ja etsitään, kolmonen alkaa siitä. Ja kaksoispisteen jälkeen ilmoitetaan jae, ja jakeet on näitä pieniä numeroita näiden lauseiden tai puolikkaiden lauseiden edessä. Ja sieltä mennään etsimään siis jae 16. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Sun raamattua sä voit ihan hyvin tuunata. Raamattu on pyhä kirja ja siitä ei tee yhtään vähemmän pyhää se, että sitä kulutetaan ja käytetään ja sinne tehdään muistiinpanoja ja merkintöjä. Ja puuvärikynät on aika hyviä mun mielestä siinä, että voi vaikka sieltä alleviivata jotain lempikohtia ja tärkeitä paikkoja. Ja otetaan tämä jae täältä ihan väritellen.
Noin. Tässä olisi sulle tehtävä numero 2. Tutki, miten tuo pienoisevankelimi oikein jatkuu, eli etsi siitä seuraava jae, jo 3 ja jae 17. Kohta B. Tutki, että kuka nuo sanot oikein sanoi ja kenelle. Se sulle selviää, kun sä luet sitä lukua 3 sieltä alusta alkaen, ja siitä selviää myös vastaus kysymykseen C, eli mihin aikaan päivästä tuo keskustelu oikein käytiin ja nuo sanat lausuttiin. Raportoi sekin sun ripariopelle. No miten sitten lähestyä ja lukea tätä raamattua, kun sitä lähtee lukemaan? Mulla olisi semmoinen neuvo, että lue kokonaisuuksia. Eli ota huomioon, että minkä tyyppinen kirja se on. Lue vaikka sieltä kirjan vähän alusta, että kerrotaanko siinä vähän jotain, että kuka sitä kirjoittaa sitä kyseistä raamatun kirjaa ja kenelle. Sä voit vähän internetistäkin googlata tai kysyä joltain sun ripariopelta tai papilta, että mitä se tietää siitä kirjasta ja että koska se on kirjoitettu ja jotain tämmöistä niin kuin asiayhteyttä. Ja tommonen niin kuin raamatun jakeiden irrottaminen niin kuin ihan yksi jae sieltä vaan ja käyttää ja heitellä sitä, niin siinä voi mennä aika pahasti pieleenkin. Vaan kannattaa lukea aina sieltä vähän sitä ennen ja sen jälkeen. Et esimerkiksi jos täältä vähän niin kuin ottaa sen peukalopaikan vaan tälleen randomisti näin. Ja sitten Josafat vaelsi isänsä Asan tietä, eikä poikennut siitä, vaan teki sitä, mikä on oikein Herran silmissä. Otas toinen. Eli täältä jos hakee sitten vaikka noin. Minä murskaan sinulla ratsut ja ratsastajat, isken vaunuja ja niiden ajajia. Hermanin pojat, Bukki ja Mattan ja Usiel, Sebuel, Jerimot, Hana ja Hanani, Elia, Giddati, Romani, Esser, Jopsikasa, Malloti, Hotir, Mahasiot. Raamattua voi lukea esimerkiksi tällaisella 3 S:n menetelmällä. Ja ne S:t ovat sisältö, sanoma ja sovellus. Ensinnäkin sisältö. Kun luet sitä, pohdi, että kuka tässä kirjoittaa ja kenelle ja mihin tilanteeseen. Siitä tosiaan voit saada selvää, kun luet vähän sitä lukua sieltä jo alusta alkaen. Toisekseen sanoma. Mitä sinä oikein halutaan sanoa ja miksi? Kun luet sitä kohtaa vähän sitä ennen ja sen jälkeen, niin tutkaile sitä, mikä on se ydinviesti ja sanoma. Kolmantena sovellus. Mikä on tuon tekstin sanoma meille? Mitä Jumala sinä ehkä haluaa sanoa? Se on kirjoitettu johonkin tiettyyn aikaan, mutta se sana on ikuinen ja voi puhutella yhä myös meitäkin tänä aikana ja jopa omaa elämää. Raamattu on Jumalan sanaa ja se on tämmöistä niin kuin sielun ruokaa. Ja sen takia lue Raamattua rukoillen. Karista kiire ja pyydä Jumalaa siunaamaan se lukuhetkesi. Avaa sitten sun sydän Jumalan läsnäololle ja puhuttelulle. Kuulostele sitä lukemaasi ja mieti, että mikä siinä kolahtaa ja mikä käy kohti. Pureskele sitä ja talla tänne mukaan evääksi sun päivää ja viikkoon. Toivoksi ja rohkaisuksi. No mistä sitten voisi oikein aloittaa raamatun lukemisen ihan vaikka näin niin kuin ensikertalaisena? Mä voisin suositella tämmöisiä tärppejä, että lähde vaikka liikenteeseen sieltä Uuden testamentin puolelta Markuksen evankelimista. Se on nimittäin kaikkein vanhin noista evankelimeista ensimmäisenä kirjoitettu ylös ja sillä lailla tästä originellimateriaalia. Vanhan testamentin puolelta mä voisin sitten suositella esimerkiksi psalmien kirjaa, koska siinä on vähän niin kuin jotenkin ihmiselämän kaikki tunteet ja värit, tuskat ja murheet ja ilo ja ylistys. Ja siellä voi vaikka mennä
psalmi kerrallansa ja katsoa, kun joku jae kolahtaa kohdalle, niin pysähtyä siihen. Tässä olisi sulle vielä kolmas ja viimeinen tehtävä. Etsi psalmeen kirja ja sieltä psalmi 121. Ja lue sitä 3S-menetelmällä. A-kohta, sisältö. Eli ota selvää, kuka siinä kirjoittaa, millä tyylilajilla, saatko sitä selville. Psalmit ovat yhden tietyn nimisen ihmisen kirjoittamiin tai nimiin kirjoitettu. B, sanoma. Mitä siinä psalmissa sun mielestä oikein tahdotaan sanoa? Mikä on sen niin kuin jotenkin ydinviesti? C, sovellus. Mikä kohta oikeastaan sulle kolahtaa ja alleviivaa sieltä juuri se sun lempparikohta. Ekstrana vielä D-kohta. Ota selvää, että mitä lukee siinä psalmin jakeessa, joka on merkitty mun lenkkareihin. Tämä raamattuvideo alkaa olla nyt lopussaan. Kiitos, kun oot jaksanut olla mukana. Yhteenvetona voisi todeta, että Raamattu on siis kokonaisuus monenlaisista eri aikoina kirjoitetusta kirjoista. Raamatun kohdat löytyy näiden lyhenteiden lukujen ja jakeiden avulla. Kun luet Raamattua, niin ota huomioon asiayhteys ja etsi sen sanomaa. Lue Raamattua rukoillen. Antoisia hetkiä Raamatun parissa. Moro!